Arvatkaa, minkä hassu hölmö tapa mulla on. Mä kuivatupakoin. Tässä on siis kajaali. Mä aina välillä niinku rauhoittelee hermoja, niin tällä kuivatupakoinnilla mä en ole polttanut, enkä tule koskaan aloittamaankaan. Tää on aika hassua, hauskaa. Kuivatupakointi. Suosittelen sitä kaikille. Niin. Että sellaista. Mä en viitsi näyttää, miltä näyttää kuivatupakointi, mutta jokainen voi mielessään tämän sitten kuvitella. Mä ajattelin nyt pitää kuivatupakointitauon tosta keittiön siivoamisesta, se on niin rankkaa. Joo, okei. No niin, moi.